Moi, mun nimi on, tai oli Mattias. Mulla meni koulussa jo hyvin. Miten se nyt ottaa? Mä kerron nyt teille tarinan mun elämästä, että tällaista ei enää ikinä kävis muille. Koulu oli mennyt noin 3 viikkoa, kun se alkoi. Mulla ei ollut mitään hajua. Se vaikutti ihan normaalta päivältä, mutta sitä se ei ollut. Siitä alkoi kamalin viikko ikinä. En sentään tullut myöhässä. Hyvää päivää! Viime tuolla haluattiin kirjallisen termejä käymään ja sanoppas, että mikä se oli se kauan kirjallinen motivaatio? Eikö se ollut joku verbityyli? Oikeesti! Ja heti aamusta pyrstölle. No, annas kohtaa ruoka. Eikä, tuolla on noi tyypit. Kannattaiskohan mun mennä? Siis eihän sun pitänyt tänäänkin viikonloppuna lähteä taas. Ei sinä niinku... Mä en vaan tiedä, miksi tommosia on. Niinpä. Siis kunnioittais vähän meidän omaa rauhaa. Niinpä. Sä oot aika rauhassa joskus ensin. Tehdään sille jotain. Ai mitä muka? Et sä kumminkaan mitään uskota tehdä. Ai enkö muka? No näytä. No onneksi ensi tunnin jälkeen pääsin jo kotiin. Se oli liikaa. Sama meininki jatkoi koko viikon. Sitten mulla naksahti. Ja siinä kun mä kävelin. Mä tein just kaikki mitä mä oon. Toiko taas? Kaikki mitä mä teen. Outo. On turhaa. Ja mä päätin silloin tehdä asialle jotain.
Thank you.